Jaha, mikä sähköjohto tiellä? Grillikatos on sähköistetty nyt. Teillä on porras hommat menössä. Jaha, huomenta päivä. Kahtelin tuossa kun varmari ASDFG. Kivin porrail reikiä. Minäkin aamulla porakoneen kaivoin esille. On ollut tarkoitus niitä porrailla, kun ei mukaan ole joutana. Mutta on nyt kokeilla, että suotaisiko me tuossa reikkeen aikaa. Kiveen mitenkään. Tämmöiset alakkeelliset laitteet. Joku Remelin kopio. Fermi. Ja siinä tämmönen halapa. Crafti näkyy olevan tuo porraastellinki. Aamulla tuossa testaili jo vähän niin 1 000 000 eri reikkejä, miten sattuu niitä tuli siihen, mutta läpi minä sain kuitenkin. Eli nämä on nyt tämmöisiä pienempiä teriä. Tämmöisiä timanttiteriä. Ihan tulta Kiinakaappoista sua helvetin halavasti. Halavalla. Ja. Valmiita tämmöisiä lätkiä mulla jonkun verran tuossa oli, niin nämä on varmaan sitten keittiötason, kivitason palasia tai jotain. Niitä saan joskus jostain tuolta sen kiven hinta konne, kun hommasin silloin, niin sen mukana se ukko laittoi tämmöisiä pätkiä. Tai mitään nämä nyt liekkii. Tuossa olisi yksi tuommoinen vihreä, niin kokeillaanpa siihen tehdä reikki. Yksi juttu on, kun minä en tähän nykyään nähdä ennen mitään, mutta koetetta. Ei tiellä kyllä niin hevoo helvetti. Tääkö minun ohtalamppu hakkeet, mä näkisin jotta. Niin varma. Joo, eli teillä on vettä astiassa ja mitä? Vilman välipalapatukot. Ja. Laatta on mulla tuolla korokkeena ja sitten tuossa on tuommoinen listan pätkä. Tuossa on tuommoinen naalakin mulla ohjurina. Joskus teen tällä silläkin, että ensin puolet porroja. Sitten kohistaa tuon naalan kanssa kohdalle. Sitten laittaa sen puolikkarajan tuohon tapin kohdalle, kun se on sinne kohistettu. Ja sitten porroo sen puolikkaan. Vähän isommilla terillä ehkä tarpeellisempi, kun se joskus reppii läpi tullessaan. Niin Mutta tällä kun painattaa puuhun asti läpi tuolla pikkuterällä, niin ei se enää repivä oikeastaan ollenkaan. Mä kokeilenpa, mutta tullaanko tästä mitään. Väis on niin sammaita kyllä nyt, että onko meillä terää koneen vinossa, vai mikä meillä on vinossa? Antti. Tuohon menisi tuonne alle. Kiikkerä pöytä. Noin. Suojalasitti oli. Suottaa tuo teränpätkä silmää vaikka lentti. Mänkeen tuu läpi. Kyllähän se läpi sutkahti mennä. Ja siihen minun merkin kohdalla. Oli jopa merkin tehnä siinä. Kirkas vesi olisi parempi, niin tuossa olisi toinen tuommoinen. Kokeillaan tuommoisen. Kerran nyt on innostuttu tästä. Katsotaan nyt, tullaanko tämä nyt kummalleko kanavalle tämä vilimi tullut, mutta
Mutta, kuhan nyt jonnekin tuli. Suurin piirtein tuon merkin kohdalle, kun sen saisi, niin olisi aina parempi. No sehän mä läpi kanssa. Tuosta voitais kyllä tuolta puolelta vähän ajaa vielä läpi kanssa, niin se... Siinä on tuommoinen viitta, tuommoinen... Mikä tuo nyt on tuommoinen? Kartio tuossa terän yläpäässä, niin se vähän viistettä tekköisesti siinä. No ei tuo nyt huono. Eikä se repinä pahasti. Joo, sitten mulla on tämmösiä ihan tämmösiä riihkamavalaamita. Riipus tämmösiä, mitä nämä nyt onkaan nimeltä. Kylläpä tuulla. Koitetaan saada äänestä selvä. Mikki ei oo mukana nyt. No tämmönen puristetaan tuohon kiveen ympärillä. Katsotaan tuleeko sitä minkään näköinen. Tämä saman näköinen molemmin päin. Onhan tuo. Ja yksi asia, mitä nyt tottakaan en myönnä itselleni, mutta näkö ruppaa aika huono olla. Pitäis hommata niitä. Iesi ottaa noita. Halapo ja Tokmanni lukulasi. Mä puristan tuosta pikkusen pihilästä. Nätimin mennä kassansi. Joo, no siihenhän se puristautuu ihan jotensakin. Vähän isompia kuin nämä tietysti olisi, niin ei jäisi tuo reikä niin paljon näkyviin tuolta, mutta kotikutoisuutta, sen mitä on. Ei tarvii liimata eikä mitään, kun siinä on se piikki molemmin puolin siinä systeemissä. Tuohon puristin tuohon vihreeseen kanssa. No en tiedä. Onpahan nyt tullut testattua tätä korun tekoakin. Ja onhan näissä sitten erilaisia mahdollisuuksia. Mitenkä näitä haluaa tehdä. Esimerkiksi tuossa on tuommoisia pyöreitä nappuloita, niin siihenhän voisi tuohon yläpintaan porata ihan reijä ja siihen sitten semmonen upotettava mihin liimatippa ja pistetään siitä roikkumaan sitten. Semmonen ihan mahdollista. Mulla on semmonen pieni ruuvipuristi on niin tuohon, että sopii niinku pystyyn näin ja tärätettyä reijän tuohon keskelle. Tai sitten tosiaan se isompi reikä, joku 5 millinen, millä näkyy varmarikki porrova niitä reikiä, niin semmonen ja sitten siihen vaikka se nahkaremmi tai joku vastaava. Näitä jostain Kiinakaupasta tilasin näitä puristettavia koruututa, mitä nämä nimeltä nyt onkaan. Ihan sille, jos joskus innostuu näitä vääntämään. Semmoista talven puuhasteluahan tämä olisi, kun porrallis paljon reikiä ja
Ja voihan tällä vaikka ihan hyvästi talvella sisälläkin porrailla noita reikiä noihin kiviin. Ei ole niin iänekäs eikä niin sotkunenkaan ole. Vaan en minä tiedä. Voikaan näitä tämmöisiä tehdä, jos ei muuta tekemistä ole. Tosiaan lättäniä kiviä, jos tuossa valmiita tai karkeita kiviä on, niin niitähän voisi valmisreikiä porrailla ja viskata sitten sinne kiviin tuonne hiomarumpuun niitä pyörimään. Ja. Siellä on näitä jotta vartsia ja näitä jo valmis hiottuja, niin näihin voisi kanssa reikiä porrailla. On tänne tämmöisiä lättymallisia joettain keräilyä, että oottamaan sitä porrailuinnostusta ja muuta. Mutta tuolla se näkyy tuollainen pikkureikä helkkari hyvin onnistuu. Sitten sille isommalle terälle ehkä olisi hyvä, kun olisi vähän isompi penkki porakone, mihin saisi se isomman terän kiinni. Tai tekee eka tuolla pikkureijä ja sitten siihen pikkusen isommalla porroa. Tuolla niinku alakureijä. Olen kokeillut tällä pikkusen isompaa, mutta se on jo vähän hankalaa. Se alaku suoha siihen. Mutta tämmöisellä kun tekee alakureijä ja sitten painattaa isommalla läpi, niin kyllä se onnistuu sitten sillä lailla. Joo, että niitä isompiakin poria tulla on. Mutta semmosia. En minä tiedä, onko mä nättiä ja siistiä, mutta tämmöistä ajankulua mullakin. Eipä siinä. Palataan asiaa. Ja pitää näitä puuhastella silloin, kun siltä aina tunnustaa. Vähän ehkä liian iso tuo reikä on, kun se jääpi paistamaan tuolta, mutta ei kai se haittaa. Tää on isompi tuo lätkä kuin olisi, niin tämä koru, mikä tämä on. No, tästä on hyvä jatko. Palataan asiaan. Eiku hei.